Näkemiin. Harri, miten meni päivän toinen lenkki? Päivän toinen lenkki meni ihan hyvin. Harri, miten meni päivän toinen lenkki? Ei saa! Kommentit päivän toisesta lenkistä. Ihan hyvin meni. No ja eikö se riitä? Joo. Meni ihan kivasti. Mukava oli aja. Ei tuu mitään jauja. Mites meillä nyt meni tää päivän toinen lenkki? Ihan hyvin meni toinen. Ei saa. Ei jotain. Noniin. Oliko murreita? Mitä mä kysyn sulta? Jos mä pidän mikkiä nyt vaan tässä näin. Kysy, että... Noniin, sä voit kertoa. Onko tuo Unipohjan henki mielestäsi tallella, vaikka se on jaettu kahteen osaan? Ei tuu nyt loppu. Ota se. Voinko sä sen leikata siitä? Joo. Nyt. Mä katon kameraa. Kato ohi musta. Älä hirveän paljon, ettei luule, että sulla on kierrot silmät. Noniin. Näin pitää mennä. No joo, mutta... Harri, kommentit tästä toista lenkistä. No toinen lenkki meni ja mukavasti.